oletteko te oikeita kelmejä? No oikeastaan ei. Oletteko te koskaan napanneet hyvistä, kuten supersankareja? Jahas, entä käyttäneet valeasua? Eipä olla. Selvä. Näen nyt, että minun pitää opettaa teidät ensin kelmien tavoille. Tiedätkö mikä on YouTube? En tiedä, mutta kyrven syynä oot mielessä. YouTube tietää kohta sinut. Sinä haukut minua äsken. No mitä sitten? Niin, se on kunnianloukkaus. No voi, nyt minä paskanan housu, kun sinä nostat kunnianloukkausta syytteen, niin. Tää runkkarihan sinä oot, vittu, minä voisin sanoa vaikka käräjäsalissa, että sinä oot vittu runkkari, koko vitu ukko. Pidä käteen, saatana. Nyt kuule tarkkaan. Paina päästä, kun kerrotaan. Kelmin juonista aina muistetaan. Jos sä tahdot olla kelmi ykkönen, sun täytyy saada säkin urhotemppujen. Nyt varpaillaan näin me hiivitään. Ei ääntä sovi päästäkään. Ei koske! Niin kuin me molemmat tiedetään, niin valkoiset valheet on joskus ihan paikallaan. Jaa, eli sä et siis oikeasti pidä tosta makkarasta? Pidänpäs. En usko. Siis mä rakastan tätä makkaraa! Kakkaraa! Makkaraa! Makkaraa! Kakkaraa! Tämä on hyppy munilleen. Siikahan se siellä! Siika! No niin, ota siika pois. Noniin. Vittu et karhu. Ei jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Nyt verkko on mun, hän kiinni jää. Kun käsky mä jaan, se heittäkää. Nyt! Sen päälle, ei mun! No uusi yritys. Nyt katsokaa ja oppikaa. Voi panskuvuoret meno hidastaa. Mitä te teette? Vittu! Saatana! Oi vittu! Nyt mä vaihtaa kaikki, voi saatana! Oho! Oi jumalauta, mulla rupes taas toi. Nyt täytyy mennä varmasti kotiin. Mulla meni taas. Ai vittu! No niin, voi vittu! Tietääks tän tuli paskat kouluun? Saatana. Vittu, löysit. No voi helvetti. Tytöt vai pojat? Pojat. Kuin usein käyt suihkussa? Oon käynyt siellä vaan pari kertaa elämässä. Seksuaalinen suuntautuminen. En tiedä mitä tuo tarkoittaa. Käykö Mitä te niitä panette? Haluatko näyttää? Haluatko näyttää miten ne panette? No pistä munapilloa! Niin sä kuulemma vittuille tuolle Ristolle.
Niin se vittulu loppu. Perkele mä pistän sen loppumaan, se vittu loppu. Voin olla varma, että sen jälkeen loppu. Niin Seppo Taalasmaa. Ei voi estää! Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Niin, varmaan. Ulla, hei! Painu ulos täältä! Anteeksi, rouva. Hei!